täys yli 100. Huomio, pitkä helppo oikein plus. Heti lyhyt helppo vasen minus kapea aukkee 140. Pitkä helppo oikein yli 4. Huomio, vasen eri kapenee vähän sumppu, vähän hiekkaa. Heti pitkä oikein eri helppo. Ja nyt oikealle täys. Vasen täys 150. Huomio, oikein nopea plus helppo kapenee, kostee alku hiekkaa. Heti pitkä vasen nopea, kostee hiekkaa. Nyppy ja lyhyt helppo oikein plus 3. Helppo oikein yli, jatkuu nyppy oikealle ja lyhyt helppo vasen minus aukee 120. Lyhyt helppo oikein plus yli aukee 6. K vasen plus kostee varo sisä kapea silta. 4. Pitkä oikein nopea plus varo 3. Lyhyt helppo oikein vasen täys. Nyppy oikealle täys 100. Oikee täys 8, tupla huomio, helppo oikee plus, heti vasen eri. Ja lyhyt oikee plus 10, vasen nopee, vähän hiekkaa, aukee heti 4. Helppo oikee vasen kapenee ja aukee 4. Nyppy lyhyt helppo vasen plus 5, oikee nopee plus helppo. Ja lyhyt vasen eri plus kapea 7. Vasen eri aukee yli 10, oikee nopee 5, silta aukee. Oikein 2, vasen eri kostee, jatkuu vasen täys 4. Helppo vasen plus ja oikein täys 130. Oikein 10, oikein nopea plus helppo. 10, pitkä vasen nopea plus aukee heti. 4. Lyhyt oikein vasen eri plus aukee 100. Pitkä oikein nopea plus 15. Pitkä vasen nopee aukee, kostee vähän hiekkaa. Jatkuu pitkä vasen eri. Pikku nyt oikea laita, helppo vasen minus 3. Pitkä K oikein risteys. Ja nyt 3. Lyhyt oikein nopee plus kostee ja vasen nopee plus aukee. 2. Pirun pitkä oikein nopee. 2. Hae vähän pitkä vasen nopee kostee. Ja pitkä oikein eri 10, huomio pirun pitkä vasen nopee, aukee vähän hiekkaa. Hetki vasen ja pitkä oikein nopea, helppo. Vasen täys.